Lonkerotestin yllätysonnistuja. Katso makutestivideo crocktail.com. Mahtavaa perjantaita. Tästä pärähtää käyntiin Seiskan viihdeuutiset. Tosi TV-tähtenä ja DJ:nä tunnetun Suvi Pitkäsen ja hänen ex-rakkaansa Markon riitely herätti huomiota levillä. Suvi ja Marko olivat olleet illallisella ystäviensä kanssa, mutta Suvi poistui paikalta pian ex-avoparin sanaharkan jälkeen. Seiska tavoitti Suvin kommentoimaan tapahtunutta. Suvi kertoi hänen ja Markon välille tulleen suukopua, kuten normaalisti ikävien erojen jälkimainingeissa tapahtuu. Hän kertoi poistuneensa paikalta ennen ruuan tuloa. Viime kuukaudet ovat olleet Suville raskaita, sillä helmikuisen eron jälkeen häntä on kohdannut toinenkin kriisi, kun Suvin räppäriveli Toni kuoli. Myös Emma Kimiläisen ja Sami Hyypiän taannoinen levinmatka oli melkoista tunteiden vuoristorataa. Seiskalle kerrotaan, että Sami oli valittanut tuttavalleen kuuluvasti eräässä kosteassa tilaisuudessa, että Emma on jättänyt hänet. Seiskan tietojen mukaan Sami oli kertonut kriisin syyksi, että Emma väittää hänen juhlivan liikaa. Silminnäkijöiden mukaan pariskunta kuitenkin palasi Helsinkiin sulassa sovussa, joten kriisit näyttävät jääneen levin tunturiin. Taiteilija Juhani Palmu on viety hoitokotiin. Kahdesti tulipalo-onnettomuuteen joutuneen Juhanin vointi romahti pääsiäisviikolla, kun hänen rintansa kipeytyi. Juhani oli painanut turvarannekkeensa nappulaa ja pian kotipihan ajoi ambulanssi, joka kuljetti hänet tutkimuksiin. Tutkimuksissa ei löydetty muutoksia sydämestä tai keuhkoista, mutta Juhanin matka jatkui kodin sijaan hoitolaitokseen. Juhanin puoliso Leila on kauhuissaan tapahtuneesta, sillä hoitolaitoksen siirrosta ei oltu keskusteltu aiemmin hänen kanssaan. Leilan mukaan hän sai kuulla asiasta puhelimitse. Kotihoitoyksikkö oli perustellut siirtoa sillä, että Juhani tarvitsee tehostettua ympärivuorokautista apua. Lisää viihdeuutisia löydät osoitteesta seiska.fi sekä tietysti tuoreesta Seiskasta. Seiskan viihdeuutiset palaa ruutuihin jälleen ensi viikolla. Siihen asti moikka!